Siellä se jossain lymyää. Täällä jossain lymyää. Se kuuluu se 10 kiloa. The Beast. The sick-ass beast. Sport fishing, fuck yeah. Fuck yeah. Cold fishing. Oi, aivan oi, oi, joo. Mitä vittua? On se iso. Tässä näin Matti pistää vapaa kaarella. SS-kapteeni. No reissuja pitää paikkansa. Veto on päällä taas tällä miehellä. Ja paikka on aivan upo uusi. Ja täällä on Tupac. Kohta 3 tuntia toinen hauki. Kova kyllä. Sama hauki, joka koulutettiin tuossa. Onko joku puolittanut sen? Kuin se on noin pieni? Ja sit kun ollaan näin lähellä rantaa, niin joutuu muuttamaan Suomesta. Oi, katso. Aha. Siinä. Oi, oi, Äkkiä! Sama kalastus kuitenkin. Kalastus. Jaa! Jaa! Täällä ei olla ikinä kalastettu. Ollaan jälleen todella kaupalta kotoa. Kovasti tekis mennä jo vähän grillailemaan tässä näin. Juha Hiltonen. Onko näin? Täällä nähdään nyt tämmöstä lomakalastelua, mikä on hyvin harvinaista venekunta 52 pahti. Tää oli todellinen hyttävä vopa. Sexy motherfucker, shake that ass. Shake that ass, shake that ass. On pienempikin ollut. Mikä vähän pienempi iskemään. Ei mitään, mä otan sen puolikkaan pois. Vittu saatana. Mene vittuun nyt. Tosta nyt sijoitus. Mikä tämä on? Mistä sä tuli? Where have you been? Ei tarvitse Samulin kastella lakkia. Tää ehkä paremmin. Ujaka! Siinä se on. 5-2 vittu. Ja näin. Siinä se odotti. Nudge your hand. Ja kuten sanottu, niin täällä tulee ihan vitusti. Ja onnellinen kalamies täällä. Ja. Okei, sit menee nyt ihan muu osoitteeseen. Along came this bastard. Ja irrotetaan tosiaan. So if you're ever feeling down, grab your purse and take a taxi to the darker side of town. That's where we'll be. No ja Juha irrotti hauekin. Tää rooli löytymään taas sekin. Joo, tässä nähdään tästä Matin kelouskynnistä. Siellä on tuu. Joko se rupesi? Ei, mä perinteinen perintään. Niska rypähti. Se on zoomattu niin ulos. Katsotaan tätä. Taiva antaa kaiken. Antaa kaiken. On ihan mukavan kokoinen hauki. Wow! Semmo. Ja se kierrän uudestaan siihen. Matti lassos hau.
Vai joo. 2 äänien ennätyksen ja 4 haluaa. siinä, kato. Suspender. Kyllä. Storm Suspender. Rapalalle terveisiä. Onhan se hyvän kokoinen. Ehdottomasti Villen suuri hauki, mitä se on ikinä saanut. Anna mennä vaan. Jaakunta. Kyllä se on tossa ihan näkyy. No näin. Tuttu mies, koukuista kalaa. Kyllä on nähty, todellakin nähty pienempiä. Sitä on... Tosi vitu saari siellä. Ahdin siitti on tullut täyteen tämmöstä satanaa spermaa tänne. Kierrettiin koko peliä. Kato kovaa. Kato kovaa kun lähti menemään. Mitä tää on nyt todella tila... Ottanut... Selvillä. Saisin 2. Se oli ihan... It's 8 o'clock and I'm feeling fine. I'm out on a date tonight in a candlelit restaurant down by the riverside. Everything's going alright, I guess. She took down my number and home address. Everything was going perfectly unsaid. Se on se 20 metriä sekunnissa, mikä lähenee tuolta, ja se on meidän ikkuna. Nyt kaikille niille onnettomille junnuille huomio, ketkä luulee, että Suomisten venekunta kiskoo vaan aurinkoisina päivinä täällä. Nyt muuten tulee niin vitusti. Tulee niin vitusti! Aallot on tällaisia. Ensimmäistä kertaa vähän semmoinen fiilis, että mitä jos ei selvitä kotiin. Näyttää. Nyt täytyy sanoa, että tuulee aivan vitusti. Mutta Ei oo pieni kala, ei oo. tässäpä ei oo nyt sitten enää muuta kuin... On ihan varma! On. Villen kanssa meni keksisä. Tuo. Kyllä ihan tail grabbi siihen vielä. Pyörähti vittumaisesti takaisin sinne. Koutapallo. Ilo nähdä Juha Hiltunen näin positiivisena ja onnellisena suorasta. The storm system. The suspend. Joo, mun Vittu. Tulipa vihan. Tiesikö se vittu runkku mitä se teki? Kyllä vetäs niin. Pieni asenne.